Ootko sä hiukan vasemmalle kallellaan? Älä ärsytä. Sulla ei sitten ole tippaakaan huumorintajua. Saippua. Hassua, vaikka sä itse kuitenkin ammut kaikkea, mikä liikkuu. Jos mua ei valita presidentiksi, mä kuristan Hillillä paljain käsin. No jos sinäkin olet tuollainen ärripurri, niin äänestäjät ei erota sinua ja Paasikiveä toisistaan. Paitsi siitä, että toinen meistä on dementoitunut vanhus, joka ei ymmärrä poistua näyttämöltä. Ne voi olla täällä jo. Ketkä? Paasikivet. Kuka se saatanan räkänukka kettaa taassa minut? Minä olen suku omaa poikaisi pitänyt saatana. Ja tässä on kiitos. Sinä olet varastanut koko vaaliohjelmasi meiltä. Kaiken saatana! Minä olen Neuvostoliiton ystävä! Minä olen rauhan takuumies! Se on Paasikiven linja, saatana! Ja saatana, kun tää sikaarisavu kirvelee! Miksi mä otin tää saatana sikaari? Ukko on todella loukkaantunut. Ainakin se osoittaa, että Urho ei odota teidän miehenne kuolemaa. Kerrotko sä jo, että mä olen todella loukkaantunut? Miksi meidän piti alentua presidentin vaaleihin? Pelottaako? Hei Mannerheim joutunut. Tää on nöyryyttävää! Kuinka se sitten olisi hoidettu? No poikkeuslailla. Ai niin kuin, että lähetystö saapuu linnaan ja kysyy, suostutteko te herra Paasikivi 80V jatkamaan presidenttinä? Jaha! Vaikka oikein pyydetään! Kyllä minä suostun! Ja mikä tämä oli olevina, tämä sun kampanjas? Aivan typerä! Vaali alla julkaista kirja, jossa kerrotaan pelkästään sinusta. Tätä kiinnostaa! Vaalijulisteet, johon sinä painatat oman kuvasi. Halo, narsisti! Ja puhe kiertue ympäri maata. Ei Suomi ole mikään Amerikka. Minä en pitänyt yhtään vaalipuhetta! Se olikin viisasta, kun ei sun puheesta saa mitään selvää. Urho! Hävytön nulikko. Halli! Alkoholi. Halli hillitte! Kommunismi. Halli hillitte itses! Seksivaalikko. Saatana lämmä! Hillitte nyt saatana itses! Ja nyt tää saatana kävelyken pikapsiksi! Miksi mä otin tää saatanan käpi? Äläkä tuijota mun vaimoni rintoja! Joko sä kysyt, saadaanko me jäädä linnaan? Ai, vaalien jälkeen. Katsotaan nyt tulos ensin rauhassa, spekuloidaan vasta sitten. Ei me voida Tamminiemenkään mennä, kun on vuokrattu se mun sukulaisille. Ja 10 sekunnin kuluttua meillä on presidentinvaalien lopullinen tulos selvillä. 5 sekuntia. Ja siinä se on. Tulos on varsin selvä. Istuva presidentti Juho Kusti Paasikivi valitaan toiselle kaudelle. Hän saa reilusti yli puolet valitsijamiehistä, 171 kaiken kaikkiaan. Eduskunnan puhemiehen Urho Kekkosen jäädessä vain 62. Oletko sä kovasti pahoillasi? En yhtään. En mä ole koskaan elänyt siinä uskossa, että musta tulisi presidentti. Ei tää ole mikään synkkä pettymys. Olipahan vaan epävarma asia odotettu päätös. Hyvä sitten. Onneksi olkoon. Kiitos. Halli! Mikä musta on vikana? Kulta, ei mikään. Eivätkö ihmiset pidä musta? Sä olet täydellinen poika. Ja minä ainakin rakastan sinua. Mutta elämässä ei ole vain voiton päiviä. Ja tappiot oli ne kuinka yllättäviä tahansa, niin on opittava nekin ottamaan vastaan. Urho, Mitä? haluaisitko sä pääministeriksi? Montako salkkuu silloin? 1. Ai jaa. No. Haluaisitko sä enemmän salkkuja? Joo. Haluaisitko myös ulkoministerin salkku? Mä haluan kaikki salkut.